Jokainen adventtisunnuntai on vilkas kirkossakäyntipyhä. Mistä tämä johtuu sinun mielestäsi? No se on sellainen, kun joulu lähestyy ja silloin otetaan adventtikynttilät esille ja sitten käydään kirkossa kuuntelemassa Hoosiannaa. Jotta silloin yleensä, ainakin mun vaimo aina halusi, että silloin mennään kirkkoon kuuntelemaan. Se on niin kuin joulun lähestyminen sitten adventti. No mä uskon, että ihmiset haluaa sillä tavalla rauhoittua siihen joulun viettoon ja aloittaa sen joulun valmistelun. Ihmiset innostuu joulun odotuksesta. Se on hyvin juhlallinen. Tällä adventti kuullaan kauniita lauluja, varsinkin se Hoosianna, jota siitä se joulualoitus sitten alkaa. Noin kun yhtäkkiä kysytään, niin mä voisin vastata suoraan, että en minä oikein osaa sanoa tarkasti sitä asiaa. Miksi juuri silloin, miksei joka pyhä? Mitä sinulle adventin aika merkitsee? Se merkitsee tähän kaamoksen keskelle kauniita jouluvaloja, kauniita joulun aiheisia virsiä ja kirkossa käyntiä. Adventin aika tarkoittaa mulle sitä, että joulu on kohta tulossa, saadaan lahjoja ja se on niin kiva, kun on lämmin tunnelma. No se on aika valmistautua jouluun ja siihen Jeesuksen syntymäjuhlaan. No adventti-sana, sitä ei löydy Raamatusta ollenkaan, että se on ihmisten keksimä sana tähän kirkkovuoteen. Mä tiedän sen, että se tulee latinankielisestä sanasta adventus domini, Herra tulee. Ja mitä se minulle merkitsee, niin kyllä mulla on adventti, Herran tulemisen odotusaika ja joulu. Ne on mulla kyllä joka päivä. No se ei se muuta merkitse mulle kuin se on, että se joulun lähestyminen ja antaa sellaista niin kuin juhlallisuutta, että joulun odotusta. Adventin aika merkitsee minulle Jeesuksen syntymän. Jos Jeesus tulisi tänään tänne, millä hän tulisi ja mitä hän sanoisi? No mä luulen, että hän tulisi ehkä pilven päällä laskeutuen ja toivottaisi kaikille hyvää joulun aikaa. Tuulissa ja pilvissä kuulemma tulee, mutta mitähän hän nyt sitten sanoisi? Mitähän Jeesus sanoisi? Varmaan olisi parasta olla sanomatta mitään. Tämä on niin hullussa mallissa tämä maailma. Oi, se on aika vaikea kysymys, millä hän tulisi. Jeesus sanoi, että se ilmestyy, vain ei siinä mitään kulkuneuvoja käytetä. Ja toivottavasti toivottaa rauhaa maan päälle. Tulisi niin kuin enkeli taivaasta tänne meidän keskelle ja sanoisi, että koittakaa sopia täällä maan päällä, riidat pois. Jeesus laskeutuu pilvistä alas sieltä taivaasta. Varmaan sanoisi, että mä rakastan sinua.